Hyvää huomenta kaikille siellä näyttöpäätteiden ääressä. Minun nimeni on Milla Bruno, toimin ympäristöpääkaupunkiprojektin johtajana. Ajattelin, että oli kiva, että minut kutsuttiin tähän tilaisuuteen, jotta katseet voidaan siirtää myös vahvasti jo tulevaan. Aika paljon vielä käymme keskustelua erilaisten sidosryhmien kanssa siitä, että mistä tässä ylipäätään on kyse. Miksi Lahti on valittu Euroopan parhaaksi jossain asiassa? Nopea kertaus aiheeseen. Euroopan komissio järjestää joka vuosi kilpailun, jossa eurooppalaiset kaupungit, joissa on yli 100 000 asukasta, saavat hakea tätä ympäristöpääkaupunkiasemaa. Meitä mitattiin siinä valtavan tarkasti tällaisen 12 erilaisen teemaindikaattorin kautta. Ja jotta tässä kisassa pärjää, niin pitää olla hyvä aika lailla kaikessa, joissain ehdottomasti myös paras. Tämä hakemus löytyy netistä edelleen ja sitä voi sieltä käydä tutkimassa. Emme sitä käy nyt läpi, mutta näillä asioilla meitä muun muassa täällä alueella mitattiin. Paljon kysytään myös sitä, että miksi ylipäätään kannattaa lähteä tavoittelemaan tällaista titteliä. Itse näen niin, että Lahti 12 kaupunkina, ensimmäisenä suomalaisena kaupunkina Euroopan ympäristöpääkaupunkien joukossa, on sellaisen mahdollisuuden edessä, mitä meille aika harvoin annetaan. Jos katsoo tuota listaa näistä aikaisemmista ympäristöpääkaupungeista, niin Lahti on siinä kaikista pohjoisin, kaikista itäisin ja asukasluvultaan kaikista pienin. Mutta itse asiassa suurin osa eurooppalaisista asuu juuri Lahden kaltaisissa kaupungeissa, ei suinkaan valtioidensa pääkaupungeissa tai muissa miljoonakaupungeissa, vaan erityisesti keskisuurissa kaupungissa, juuri sellaisissa kuin Lahti. Itse koen niin, että Lahden edelläkävijyys ympäristö- ja ilmastoasioissa on sellaista, mikä on ehdottomasti vietävissä myös muihin vastaavanlaisiin kaupunkeihin Euroopassa, mutta ehdottomasti myös kaalattavissa isompiin kaupunkeihin. Ja ilman muuta kyseessä on muutakin kuin Lahden ympäristöpääkaupunkivuosi. Tämä ehdottomasti koskettaa myös Päijät-Hämettä, mutta myös koko Suomea. On tärkeää, että tästä vuodesta tulee koko Suomen vuosi ja olemmekin kutsuneet kaikki suomalaiset kunnat ja kaupungit tekemään tätä yhteistyössä meidän kanssamme. Olemme toki benchmarkanneet näistä aikaisemmista kaupungeista, että mitä hyötyjä tästä on koettu olevan. Tässä on esimerkiksi aiheita, joita vielä vuosi sitten ajattelimme erittäin kovasti ja näette siellä esimerkiksi matkailun kysynnän kasvun yhtenä teemana. Tämä tilannehan on nyt kovasti muuttunut. Me tiedetään, että esimerkiksi Oslo, joka toimi ympäristöpääkaupunkina vuonna 2019, heille tämmöisiä delegaatiovierailuja tuli reilusti yli 100-130, sen lisäksi kaikki mediavierailut päälle, niin oltiin jo aika lähellä melkein 200 erilaista vierailua Osloon ympäristöpääkaupunkivuoden vuoksi. Olemme tehneet nyt arviota siitä, että miten me joudumme justeeraamaan tätä arviota johtuen tästä koronatilanteesta, mutta edelleen teemme sitä hyvin kunnianhimoisesti. Tutkimme tätä vähän lisää ja mitä hyötyjä ympäristöpääkaupunkin vuodesta on ollut, niin kansallisella tasolla erityisesti se, että miten Lahti nähdään tulevaisuudessa, on mielestäni meidän kaikkien käsissä tästä eteenpäin. Se, mitä me brändäämme, miten me osaamme markkinoida tätä meidän kaupunkiamme tuleville sukupolville, jotka ehkä päättävät aika suvereenisti itse ihan siitä, että missä asuvat, missä opiskelevat, minne ehkä perustavat perheen, minne perustavat yrityksen. Tulevaisuuden osaajilla nämä vaihtoehdot ovat hyvin monipuoliset, ja koska osaajien määrä koko ajan vaan pienenee, niin he pystyvät myös itse tekemään nämä ratkaisut ihan omilla päätöksillään. Voi hyvin olla, että silloin se, että esimerkiksi Lahti toimii ympäristöpääkaupunkina, voi tulevaisuuden tekijöille olla itse asiassa aika merkittävä seikka. Toki myös se, että Lahden asema varmasti vahvistuu myös valtion päin, ja meillä esimerkiksi tärkeää tässä on se, että valtio on rahoittanut tätä meidän projektia mittavasti, niin se jo antaa myös velvollisuuden mielestäni siitä, että teemme tätä myös hyvin valtakunnallisella tasolla. Kansainvälisellä tasolla yhtä lailla. Meidän jalkamme on nyt ihan toisella tavalla esimerkiksi EU-rahoituksen suhteen siellä EU:n ovenraossa. Ja ilman muuta meidän täytyy pystyä tulevaisuudessa vivuttamaan pitkälle vielä sitä, että toimimme ympäristöpääkaupunkina. Sen lisäksi matkailuun liittyen esimerkiksi aikaisemmissa kaupungeissa Hollannin Nijmegenissä, Ljubljanassa ja Victoria Gasteissa on saatu erilaisia tunnustuksia erityisesti matkailuun liittyen. Ja tässähän Lahti-region
myös Visit Finland on erityisesti jo ottanut asian priorisoinniksi ja olen tosi iloinen siitä, että saamme tehdä tätä yhteistyössä alueen toimijan kanssa. Se, että me olemme voittaneet ympäristöpääkaupunkitittelin, johtuu tietenkin siitä, että olemme tehneet täällä valtavan edistyksellistä työtä jo vuosikymmenten ajan. Suomi on täynnä erittäin hyviä kaupunkeja, joissa tehdään myös ympäristötyötä, mutta se ero, mikä meillä ehkä täällä Lahdessa näkyy, on se, että me olemme aloittaneet nämä asiat paljon aikaisemmin kuin kaikki muut. En missään nimessä käy tätä aikajanaa tässä nyt läpi, mutta siellä on muutamia kohokohtia siitä, että minkä vuoksi ympäristöpääkaupunkitittelin olemme saaneet. Olemme aloittaneet sen hyvin ajoissa, vahvan teollistumisen ja kasvun jälkeen, kun kaupungin vesijärvi saastui, niin lähdimme sitä yhdessä alueiden toimijoiden kanssa myös puhdistamaan. Olemme aloittaneet tämän työn jo 80-90-luvun vaihteessa. Samoin 90-luvulla olemme Lahdessa lähteneet jo lajittelemaan kotona syntyvää jätettä, mikä muille isoille kaupungeissa Suomessa tuohon aikaan oli vielä täysi mahdottomuus. Huomioitava on myös se, että kaupungin strategiaan on jo 2009 vuonna laitettu erittäin kunnianhimoiset päästövähennystavoitteet ensimmäisenä isona kaupunkina Suomessa. Silloin jo ajattelimme niin, että me teemme määrätietoista työtä siitä, että meidän päästöt vähentyvät 50% vuoteen 2025 mennessä. Ja nythän tilanne on se, että olemme pystyneet näitä tavoitteita vain kiristämään matkan varrella. Suurin merkittävä vaikutus tähän on tietenkin meidän energiakäännöksellä, jonka teimme viime vuonna, kun luovuimme kivihiilestä kokonaan. Ja nyt meillä on jo uskottava tiekartta siihen, miten Lahti tulee hiilineutraaliksi vuonna 2025. 10 vuotta Suomen aikataulua edellä ja 25 vuotta EU:n tavoitteita edellä. Siksi Lahti on Euroopan ympäristöpääkaupunki. Kuten sanoin, tiekartta siitä hiilineutraaliudesta meillä on jo olemassa. Ympäristöpääkaupungilla on tavoitteita paikallisella, kansallisella ja kansainvälisellä tasolla. Olenkin usein sanonut, että meillä on vähän käänteinen haaste tässä mielestäni edessä. Kansainvälisesti meidän edelläkävijyys on sitä ei kiistetä lainkaan. Itse asiassa meillä on jatkuvasti kutsuja erilaisiin tilaisuuksiin, jossa kaupungin asiantuntijoita, meidän tiimiä tai kaupungin johtoa pyydetään kertomaan kansainvälisissä seminaareissa tai webinaareissa siitä niistä ratkaisuista, mitä Lahdessa on tehty. Kansallisella tasolla aletaan ehkä ymmärtämään se, että miksi Lahti tämän voitti, ja erityisesti ehkä hyväksymäänkin se, koska koemme, että tämä on erityisesti myös koko Suomen projekti, ja olemmekin kutsuneet kaikki kunnat tekemään tätä meidän kanssa yhdessä. Paikallisella tasolla koen, että meillä on vielä tehtävää. Luulen, että se on meille vähän semmoinen lahtelainen tai päijäthämäläinen, ehkä vähän suomalainenkin piirre, että niistä omista saavutuksista pidetään mieluummin vähän, ollaan hiljaa kuin osataan hienosti kehua. Itselleni tällainen vahva alueen edunvalvonta on tärkeää ja siksi koen, että meidän täytyy nyt vain oppia ymmärtämään kaikkien se, että mitkä ne meidän edelläkävijyyden pääpointit ovat ja miten niistä osaamme yhdessä kertoa ystävillemme, omille viiteryhmillemme, asiakkaillemme, kumppaneillemme, siten, että meillä on varma tunne siitä, että ymmärrämme, mistä on kyse, miten siitä kerrotaan ja mitä hyötyä siitä on. Tässä meillä on vielä tekemistä ja tähän suhtaudumme erittäin nöyrästi tähän haasteeseen. Olemme teemoittaneet tulevaa vuotta 4 pääteemaan ja näihin kaikkiin lähdemme tekemään kunnianhimoista työtä yhdessä erilaisten sidosryhmiemme kanssa. Sidosryhmän luonne on erittäin vahva osa tätä meidän projektia. On tärkeää, että kaikki lisäarvo, mitä tästä projektista syntyy sidosryhmiin, jotka tähän projektiin tulee mukaan, erilaisiin yhteistyötahoihin ja kumppaneihin, jotta sille tulee myös vaikuttavuutta laajemmin sekä myös pitkäjänteisyyttä ja jatkuvuutta. Hiilineutraali elämä, osallisuus, kiertotalous, luonto ja vesi ovat teemoja, joiden ympärille projektin ohjelmaa tällä hetkellä rakennetaan. Toimimme tällä hetkellä hallinnollisesti Kestävä Lahti-säätiössä. Tässä näkyy muutamia kumppaneita, joita siihen liittyy. Ja tässä erityisesti taas kerran korostuu tämä meidän projektin sidosryhmä ja verkostomainen luonne.
Juuri tällä hetkellä teemme vimmatusti, niin kuin tuossa alussa sanottiin, niin tätä meidän ympäristöpääkaupunkivuoden ohjelmaa. Meillä on pieni haaste juuri tällä hetkellä tässä projektin valmistelussa se, että kovasti jo odotetaan ensi vuoden alkua, mutta meillä on vasta tarjota sitä ajatusta siitä, mitä siitä on tulossa. Meidän on myös muistutettava aika paljon ihmisille tässä vaiheessa sitä, että nyt olemme ehkä täällä Lahdessa tottuneet siihen, että kerran 10 vuodessa järjestetään hiihdon maailmanmestaruuskilpailut, jotka kestävät 10 päivää, joka on valtavan iso ponnistus meille. Mutta nyt me tehdään teemavuotta, joka kestää 12 kuukautta, sen alku on tammikuussa. Eli tässä vaiheessa joudumme vielä ikään kuin kertomaan vasta siitä, mitä on tulossa. Mutta kestämme tämän, koska tilanne on kuitenkin se, että eniten saamme tällä hetkellä vastata siihen kysymykseen, että eihän tätä vain peruta. Ei tätä peruta. Tänä vuonna kaikkea on jouduttu perumaan, mutta tätä ei peruta. Teemme nyt tätä ohjelmatyötä ja tarkoituksemme on näihin pääteemoihin tuoda vastauksia sillä tasolla, kun ne meillä sitten lokakuun lopussa on. Teemme sitä yhteistyössä vaikuttavasti erilaisten toimijoiden kanssa kaupunkiorganisaatiossa ja ympärillä olevien kuntien kanssa sekä päättäjien kanssa. Ja erityisesti myös siitä käymme keskustelua, että mikä rooli Lahden kaupungilla tulee olemaan tiettyjen teemojen suhteen ensi vuoden aikana, mitä saadaan liikkeelle, mitkä ehkä jo tulevat maaliin. Ja erityisesti haemme myös jokaiseen näihin teemaan yhtä kärkihanketta, jolle tulee pitkäaikaista vaikuttavuutta. Esimerkiksi hiilineutraalin elämän suhteen olemme erittäin iloisia siitä, että vähähiilisen rakentamisen kehityskeskusta nyt käynnistetään Lahteen ja teemme sitä mittavan yhteistyöverkoston kanssa ja haemme siihen erityisesti nyt sitten rahoitusta myös EU-tasolta ja erilaisilta toimijoilta ja siinä myös yksityiset yritykset ovat erittäin tärkeässä roolissa. Viikolla 44 tulemme tämän yhteisen ohjelmamme kanssa ulos eri kumppaneiden kanssa. Eli pääosassa silloin ovat tietenkin kaikki ne sidosryhmät, joiden kanssa tätä tehdään. Tärkeä asia, josta haluan mainita tässä vielä kaikille päijäthämäläisille erityisesti, on meidän projektituki. Kestävälahti-säätiö toimii koko tulevan vuoden myös rahoittajana. Haemme tällä hetkellä erilaisia projekteja, joita pääsemme rahoittamaan siten, että erilaiset päijäthämäläiset toimijat, toki myös muualta Suomesta tulevat toimijat, voivat hakea meille rahoitusta 6 eri rahoituskierroksen kautta. Toinen kierros on meillä juuri haku lopuillaan, ensi viikolla menee umpeen, mutta hätä ei ole sen näköinen, koska meillä on vielä 4 jäljellä sen jälkeen, eli ensi vuonna varmaan tähän aikaan käydään sitä viimeistä rahoituskierrosta. En käy kaikkia reunaehtoja tässä läpi, mutta löydätte nämä tiedot meidän nettisivuilta verkko-osoitteesta greenlahti.fi, jossa siis haemme nyt erityisesti erilaisten yhteistyökumppaneiden yhteisiä hankkeita, joiden teemoina ovat nämä meidän ympäristöpääkaupunkivuoden teemat, joka loisi uutta innovaatioita, uusia teknologioita, ehkä uusia yrityksiä ja hankkeita tänne meidän ympäristöpääkaupunkivuoden alueelle, eli siis koko Päijät-Hämeeseen. Meillä on asiantuntijoista koostuva arviointiryhmä, joka arvioi aina näitä hakemuksia, ja sitten säätiö tekee niistä rahoitettavista hankkeista aina lopulliset päätökset. Muun muassa reunaehtoja ovat se, että pitää olla 2 toimijaa, enintään 80% siitä rahoituksesta rahoitamme tästä meidän säätiöstä, eli oma rahoitusosuus täytyy olla sen vähintään 20%, ja tällä hetkellä säännöissä on se, että enimmäisrahoitus näille hankkeille on 30 000 euroa. Erityisesti odotamme nyt erilaisilta toimijoilta innovaatiota ja kykyä hakea nyt rahoitusta hankkeille, joita ensi vuonna saamme startattua. Meidän kanssa pääsee myös parraamaan, millaisia nämä voisivat olla. Osallistumismahdollisuudet ovat tietenkin kaikista tärkeimpiä. Eniten meitä haastetaan siitä, että miten pääsee mukaan. Kaikki haluavat mukaan, mikä on tietenkin mahtava asia. Olemme muun muassa hakeneet ympäristöpääkaupunkilähettiläitä, joiden kanssa tänään meillä on ensimmäinen kohtaaminen. Juuri tällä hetkellä kaikki päijäthämäläiset toimijat pystyvät hakemaan paikkaa meidän tapahtumakalenteriin ensi vuonna. Olemme kutsuneet erilaisia toimijoita Päijät-Hämeen alueella nyt ilmoittamaan omaa vastuullista tapahtumaansa osaksi meidän pääkaupunkivuotta, jolloin silloin myös osallistumme yhteistyössä toimijoiden kanssa niiden viestimiseen ja markkinoimiseen. Keskustelemme paljon sosiaalisessa mediassa omissa kanavissamme aiheesta.
Kutsumme myös ihmisiä työpajoihin, yrityksiä mukaan muun muassa projektirahoituksen kautta. Ja juuri nyt meillä on auki myös kuntalaiskysely netissä, johon toivomme paljon vastauksia siitä, miten tämä ympäristöpääkaupunkivuosi tällä hetkellä koetaan. Tiedetäänkö, että Lahti on ylipäätään voittanut tämän? Mitä odotuksia on sen suhteen, että miten tätä vuotta lähdetään tekemään? Eli kutsumme kaikki päijät-hämäläiset mukaan tekemään tätä meidän kanssamme. Tässä hyvä esimerkki siitä, kuinka projektitukirahoitusta on annettu erilaisille kohderyhmille kohdentuviin projekteihin. Tässä Royal Cycling Teamin herrasmiehet ovat esimerkiksi hakeneet meiltä rahoitusta pyöräilyn edistämiseen ikääntyvissä sukupolvissa, mikä tällä alueella on, niin kuin monessa muussakin paikassa, erittäin tärkeä asia. Miten se pyöräily olisi matalammalla kynnyksellä ja turvallinen vaihtoehto ihan meille jokaiselle. Tapahtumat ovat meillä tietenkin se kaikista riskialttein osuus tätä meidän ohjelmaa, ottaen huomioon nyt koronan ja siihen liittyvät asiat. Odotamme kaikki rokotusta innolla ja malttamattomana, mutta tietenkin me tässä tehdään tätä valmistelua jo ajatellen sitä, että millainen se meidän ensi vuotemme on. Toistaiseksi emme ole vielä mitään peruneet. Meillä oli muutamia asioita, joita toivoimme, että olisi tapahtunut jo tämän vuoden aikana, mutta niitä olemme nyt siirtäneet suosiolla sitten ensi vuoden puolelle. Teemme tapahtumavuotta kolmen pääteeman alla ja ensimmäinen puolisko vuodesta mennään vielä aiheella pääteemalla ympäristöpääkaupunki tutuksi. Tapahtumakalenteri muuttuu koko aika, täydentyy koko aika, mutta muutamia nostoja siitä, mitä ensi vuonna tapahtuu. Avajaisia vietämme tammikuun puolivälissä. Niitä ei voi siirtää, koska vuoden on alettava. Nyt nähdään, minkälainen kansainvälinen ulottuvuus tälle meidän avajaisprojektille saadaan, mutta erityisesti nyt lähdemme hakemaan siitä myös tällaista tapaa, miten tammikuun pimenevässä illassa saamme myös lahtelaiset ja päijät-hämäläiset ja miksei suomalaiset tulemaan tänne yhteisen teemavuoden avajaisiin. Lahti-regionin kanssa muun muassa ja Lappeenrannan kanssa suunnittelemme myös kestävän matkailun seminaaria heti siihen meidän avajaisten perään. Brysselissä on tarkoitus viettää erikseen vielä avajaisia. Olemme kutsuneet myös Lissabonin mukaan. Lissabon toimii tällä hetkellä ympäristöpääkaupunkina ja korona on kyllä heidät täydellisesti pistäneet pahaan paikkaan. Heillä siis koko vuosi on oikeastaan mennyt aika pilalle ja nyt olemme tehneet sellaisen ratkaisun, että kutsumme heidät niin kuin jatkamaan sitä omaa vuottaan siinä meidän kanssamme siinä alkuvuodesta ja toivottavasti onnistumme siinä yhdessä. Ensimmäinen iso kansainvälinen konferenssimme olisi tarkoitus pitää maaliskuun puolivälissä yhdessä EcoCity Builders-nimisen organisaation kanssa. Tämän tilaisuuden piti olla 3 viikkoa sitten, mutta tämä siirrettiin nyt maaliskuulle. Kesällä sitten toivomme, että pääsemme jo kokoontumaan vapaammin, koska pääsemme esimerkiksi ulos. Ja silloin erityisesti haemme muun muassa ruokateemaan liittyviä tapahtumia ja projekteja, joita lähdemme yhdessä tekemään matalalla kynnyksellä kuntalaisille. Ja tässä Lahti-regionin teema osuu tähän erittäin hienosti myös. Siellä on jo mukana jonkunnäköisiä kansainvälisiä seminaareja. Ylen kanssa teemme yhteistyötä kaupunkifestivaalien suhteen tuossa kesäkuussa. Keskustelemme muun muassa korkean tason ilmastokokouksen pitämisestä ministereiden kanssa, pohjoismaisten ministereiden kanssa Lahdessa ja niin edelleen. Iso asia meille järjestettäväksi avajaisten lisäksi on kesäkuussa pidettävät European Green Capital Awards, jossa aina päätetään se tuleva ympäristöpääkaupunki, eli täällä silloin päätetään vuoden 2023 voittajasta. Olemme nyt ehdottaneet, että se siirretään syyskuulle, jotta saisimme siihen EU-ulottuvuuden varmemmin mukaan. Näin ollen itse koen niin, että meillä on myös mahdollisuus syyskuussa tai syksyn siinä kynnyksellä ikään kuin aloittaa vähän uudellakin tavalla taas tätä meidän teemavuotta. On tärkeää, että 12 kuukautta suunnitellaan siten, että se ei voi olla koko aika pelkkää nousua, vaan siinä täytyy olla suvanteita myös matkalla. Ja syksyyn toivon, että pääsemme lähtemään mukaan myös siten, että kansainvälisiä vieraita saadaan tänne Lahteen. Teemme kunnianhimoista kansainvälistä tapahtumakalenteria erityisesti sinne syksyyn. Ja siellä muutamia teemoja, joita esimerkiksi edistämme Sitran kanssa kestävään sijoittamiseen ja vihreään rahoitukseen liittyvää konferenssia. Erittäin mielenkiintoinen kansainvälinen seminaari
ympäristörikollisuudesta on kehitteillä poliisihallituksen, Hämeen poliisin, keskusrikospoliisin, poliisiammattikorkeakoulun ja FBIn kanssa. Paikallisten yrittäjien kanssa teemme erilaisia tilaisuuksia, muun muassa Peikko Groupin kanssa Construction Go Circular -nimistä seminaaria. Ja sitten THL:n ja hyvinvointikuntayhtymän muun muassa Suomen ympäristökeskuksen kanssa suunnittelemme Planetary Health-kokonaisuutta marraskuulle, jossa aiheena on maapallon ja ihmisten terveys tällaisena niin kuin toisiinsa liittyvänä asiana. Ja ilman muuta haluamme myös pitää päättäjäisiä. Emme ole ihan muissa ympäristöpääkaupungeissa nähneet, miten ympäristöpääkaupunkivuosi on lopetettu, mutta me haluamme ilman muuta joulukuun alussa viettää myös päättäjäisiä täällä kansalaisten kanssa. Lopuksi muutama asia. Tällä hetkellä meiltä kysytään paljon sitä, että miten tapahtumia järjestetään tulevaisuudessa vastuullisesti, mutta myös turvallisesti. Joten tähän tietenkin otamme tästä koppia ja toivomme, että pystymme tässä luomaan uuden mallin tulevaisuutta varten. Joudumme ilman muuta ottamaan huomioon koronan ja siihen liittyvät rajoitukset, ja sen vuoksi teemme hyvin kunnianhimoisesti myös tällaista uutta tapaa järjestää tapahtumia. Tulemme ilman muuta mittaamaan sitä, että miten tämä meidän vuosi onnistuu. Raija kertoi tuossa jo erittäin hyviä lukuja siitä, miten Lahti-regionin kampanjat kesällä onnistuivat. Juuri tällaisia mittareita myös me tässä rakennamme. Ja tämä on se ensimmäinen, mikä meitä kiinnostaa, miten kuntalaiset kokevat tämän projektin. Ja toivonkin, että teistä jokainen kävisi myös vastaamassa esimerkiksi tähän meidän kuntalaiskyselyyn, jotta saisimme vähän vihjeä siitä, että miltä tämä tällä hetkellä tuntuu, ja toivottavasti ne asiat, joita lähdemme yhdessä tekemään, sitten vaikuttavat siihen, että kun keväällä 2022 teemme viimeisen kyselyn, niin tulokset kertovat sitten siitä, että mitä olemme saaneet yhdessä aikaiseksi. Mutta ehkä pääteema meillä tässä vaiheessa on se, että tätä tehdään yhdessä erilaisten toimijoiden kanssa, ja kutsumme ehdottomasti kaikki mukaan. Kiitos. Kiitoksia, Milla. Ja erittäin mielenkiintoista, että todella tehdään yhdessä, kun mukaan kutsutaan myös FBI. Kyllä. Ei, meitä ei pelota. No, siltä näyttää. Siis tulossa on ihan huikea vuosi. Ja tuossa sua kuunnellessa, niin ainakin mulla tuli mieleen se, että kuinka paljon teidän on nyt totaalisesti pitänyt muuttaa mitä te olette ajatelleet, että 2021 tehdään, kun mitä nyt sitten näyttää, että mitä päästäänkin tekemään. Koska jossain kohtaa se on varmasti vaikuttanut tosi paljon, mutta ei välttämättä ihan kaikkea kuitenkaan. No, itse mä näen tämän semmoisena haasteena, mihin on hyvä tarttua. Ja mä koen, että myös meidän sidosryhmät haluaa tarttua siihen meidän kanssamme. Itse koen niin, että yhteiskunta on muuttunut lopullisesti. Meidät on nyt lyöty polvillemme ja meidän on pakko löytää uudet ratkaisut. Musta oli erittäin kiva, kun me esimerkiksi Yleisradion kanssa mietittiin tätä Yle Pointtia, kun Yleisradion tuottaja sanoi mulle, että se on mulla tuttu, ja sanoi näin, että ei voi olla niin, että meille tulee toinen kesä, kun yhteiskunta on polvillaan. Elämän täytyy jatkua, ja nyt meidän täytyy edelläkävijöinä löytää ne tavat, miten näitä asioita jatkossa tehdään yhdessä. Esimerkiksi kaupunkifestivaali. Jos ennen tultiin kaikki torille, niin nyt ehkä mietitäänkin, että mitkä on ne paikat, mitkä vaikka Lahdessa näyttäytyvät siinä festivaalin aikana. Eli kyllä tämä on asettanut meille myös mahdollisuuden siinä, että mä itse toivoisin, että esimerkiksi EU-komissiolle jäisi sellainen olo, että Lahden legacy koko ympäristöpääkaupunkiprojektille on se, että Lahti oli se vuosi koronan jälkeen, kun ympäristöpääkaupunkivuosi toteutettiin toisella tavalla. Ja se olisi mallina myös tuleville ympäristöpääkaupungeille. Että kyllä mä itse haluaisin myös, että meiltä jää malli siitä, miten tulevaisuutta ylipäätään tehdään, miten asiantuntijat jatkossa kohtaavat toisensa verkostoitumiseen tai asioiden äärelle, miten kuntalaiset pääsevät osallistumaan asioihin uudella tavalla. Tänään kun me tavataan esimerkiksi meidän ympäristöpääkaupunkilähettiläitä, niin me mennään ulos, koska meitä on yli 30 henkilöä. Eli ylipäätään se, että tämä pakottaa meidät miettimään uusia malleja. Koen itse asiassa aika etuoikeutetuksi olla mukana tekemässä uudella tavalla asioita. Et periaatteessa kukaan meistähän ei toivonut koronaa, ei halunnut koronaa, ja tästä halutaan eroa, mutta nyt jos koskaan, niin nämä teidän esiin nostamat teemat ovat tärkeämpiä kuin koskaan. Joo, kyllä näin on, että siis sen olen huomannut, että merkityksellisyys tälle projektille on ainoastaan kasvanut. Mä oon nyt vuoden tässä ollut, ja mä väitän, että mä oon semmoisen, me ollaan varmaan lähemmäs 200 erilaista tahoa tavattu. Ja eniten vastataan kysymykseen, miten päästään mukaan. Ja nyt sitten kevään jälkeen se oli, että eihän tämä nyt vaan peruunnu, ja tehdäänhän tätä edelleen. Mä sanoin, että meillä ei ole kynä tippunut missään vaiheessa, että päinvastoin.
tärkeää on se, että me saadaan sellaisia kumppaneita mukaan, jotka ottavat asioita vahvasti omaan omistukseensa. Me annetaan sille niin sanotusti lupa ja me annetaan sille nyt kehykset. Ja he pitävät huolen siitä, että se jatkuu sen vuoden 2021 jälkeen. Siinä, missä tästä tulee kiva teemavuosi varmasti meille kaikille, mutta erittäin tärkeää on se, että tälle tulee jatkuvuutta sen 21 vuoden jälkeen ja tuloksia mitataan vielä 10 vuoden päästä. Otetaan vielä kiinni tästä matkailusta ja nyt kun kotimaan matkailu on erityisesti nousussa ollut sattuneista syistä ja lähimatkailu, niin mitä nyt tämä teidän teemavuosi matkailuyrittäjälle, paikalliselle matkailuyrittäjälle vielä niin kuin käytännössä, jos siitä vielä väännetään rautalangasta? No mä toivoisin esimerkiksi, että tämä meidän tapahtumakalenteri tällä hetkellä kiinnostaisi alueen eri toimijoita, eri yhdistyksiä kunnissa, erilaisia yrityksiä kunnissa, jotta me voisimme olla auttamassa asioiden kertomisessa yhteisellä tarinalla. Toki kaiken toiminnan täytyy olla vastuullista, sen täytyy kestää meidän tarkastelu. Ja tässä ei ole kyse missään nimessä siitä, että laitetaan vaan vihreä rusetti jollekin, vaan sen täytyy olla siellä toiminnassa oikeasti mukana. Mutta mä en ole tästä yhtään huolestunut. Meidän alueella on valtavan vastuullisia toimijoita ja paljon. Ja toivon tätä tapahtumakalenteria avuksi, mutta kyllä mä toivon, että nyt oikeasti myös lähdettäisiin innovoimaan uutta. Ja hyödynnettäisiin muun muassa sitä meidän projektitukirahoitusta. Se on kumminkin ihan riikuivaa rahaa toiminnan kehittämiseen. Mennään tuohon projektitukeen vielä. Miten kiinnostusta on tähän mennessä ollut? Kuinka paljon on tullut hakemuksia? Tai onko tullut hakemuksia ja kyselyjä? Ilman muuta on tullut ja aikahan sehän vähän vaikuttaa myöskin. On tullut erittäin hyvin. Me tehtiin ensimmäinen hakukierros kesäkuussa. Tehtiin se vähän testauksena vain kuukauden mittaisena, koska olemme rakentaneet tähän semmoisen IT-ratkaisun. ATK:ta ja halusimme varmistaa, että se toimii, niin tehtiin se lyhyempänä ja päästiin sitä myös sitten sen jälkeen vähän kehittämään ja se siis toimii hyvin. Toivon, että siitäkin on meillä alueella jatkossa hyötyä ja meillä ensimmäisellä kierroksella tuli muistaakseni 55 hakemusta kuukauden sisällä. Se vaatii kumminkin siis niin kuin oma rahoitusta ja se vaatii myös yhdellä toimijalla pitää olla esimerkiksi Y-tunnus, ei tarkoita, että tarvitsee olla yritys, mutta hallinnollisesti Y-tunnuksellinen toimija. Ja se vaatii kumminkin jonkun verran valmisteluita, mutta ei se ole hankala. Kyllä me ollaan haluttu tehdä tämä mahdollisimman helpoksi tämä projektitukihakeminen. Ja me ei missään nimessä myöskään haluta nyt välttämättä lähteä rahoittamaan vaikka jotain mittavia tutkimushankkeita, vaan me haluamme konkreettisia projekteja, jotka syntyy, jotka luo tänne taloudellista toimeliaisuutta alueelle, jotka luo meille työpaikkoja, jotka luo meille mahdollisuuksia vapaaehtoistyöhön, koska sitä kovasti myös kysytään, ja erityisesti koko Päijät-Hämeen alueelle. Ensi vuodesta mukana on myös IITTI. Ja ensimmäisellä kerralla oli muistaakseni 55 hakemusta, olisikohan niitä nyt semmoinen 15 ollut, joita rahoitettiin. Pienin rahoitus taisi olla 400 € yhdelle päiväkodille, jossa lapsien ympäristökasvatusta edistettiin. Konkreettisesti mentiin viime viikolla istuttamaan puita ja korkeimmat taisivat olla 25 000 € muutamalle hankkeelle silloin. Ja siellä oli ensimmäisellä kerroksella fokus oli aika paljon lapsissa ja nuorissa, koska he ovat tietenkin erittäin tärkeä kohderyhmä, koska lapsia ja nuoria vartenhan tätä asiaa siksi sinänsä tehdään, että heidän tulevaisuuttaanhan tässä rakennetaan. Nyt tässä toisella kerroksella erityisesti fokus on yrityksissä, paikallisissa yrityksissä ja heidän hankkeissaan. Itse haluaisin vähän haastaa nyt toimijoita, että aika paljon meiltä kysytään siitä, että mikä meidän rooli voisi tässä olla, niin me ei voida sitä 200 sidosryhmää ruveta meidän pienessä tiimissämme nyt kertomaan, että tehkää näin, vaan me oikeasti nyt haastaisin, että kaikki lähtisi miettimään, mitä se voi olla. Me olemme avoimia kaikille ja mielellämme siis parraamme, mutta se idea ja ajatus täytyy tulla sieltä toimijoista itsestään, koska se omistajuus täytyy olla siellä. Ja se omistajuus on tulee tietenkin paljon vahvemmaksi, kun se tulee sieltä alkulähteestä, kuin niin, että me tulisimme nyt kertomaan jotenkin, mitä se on. Että enemmän me halutaan olla sparraajina ja antamassa niin kuin tukea ja auttamassa vaikka viestinnällisesti ja yhteisen tarinan luomisessa. Ja vaikka sanoitkin tuossa, että fokus on yrityksissä, niin edelleenkin myös pienemmät toimijat, yhdistykset, muut saavat laittaa hakemuksia. Joo, kaiken ei tarvitse myöskään olla pitkän aikavälin juttuja. Me ilman muuta haetaan myös vaikka siis teatteriprojekteja tai kulttuuriprojekteja tai erityisesti vaikka sellaisia, joissa huomioidaan nuoret tai vaikka meidän pitkäaikaistyöttömät. Et ilman muuta näillä on myös erilaisia teemoja, joita me haluamme painottaa. On sosiaalista arvoa, on taloudellista arvoa. Kaikki tällainen ilman muuta otetaan huomioon.
mä veikkaan, että tuolla ruutujen ääressä tällä hetkellä on aika monta, jolla rupesi päässä raksuttaa, että mitä tässä voitaisiin tehdä. Mistä lisätietoja? Greenlahti.fi on meidän verkkosivu. Sieltä löytyy kaikki meidän tieto tällä hetkellä. Ja se on semmoinen Rimbert-ohjelma, joka on se meidän se alusta, jossa tätä projektirahoitusta tehdään. Ja ensi viikko saattaa tulla vähän nopsaa, jos nyt alkaa miettiä, mutta me lanseerataan heti kohta jo kolmas kierros. Ja pyydän myös, että ottakaa ehdottomasti vaikka meidän uutiskirjat tilaukseen. Me teemme tällä hetkellä sitä meidän viestintää pääsääntöisesti verkossa ja meidän sosiaalisen median kanavissa. Niitä löytyy, ottakaa nekin seurantaan. Mutta ehdottomasti meidän täytyy huomioida myös kaikki kohderyhmät, ja sen vuoksi meillä on myös ihan normaalia printtimainontaa ja meidän näkyvyys. Tuolla katukuvassa tulee lisääntymään sitten, kun teemavuosi tässä lähentyy, mutta totta kai meidän täytyy huomioida myös se, että meidän viestin täytyy tavoittaa kaikki kohderyhmät, että se sosiaalinen media ei riitä niin sanotusti, että sitä niin kuin vahva viestinlännillinen teemahan tähän tietenkin liittyy. Eli meidän tehtävä ei ole nyt tässä aloittaa tässä meidän Kestävä Lähti-säätiössä vaikka tutkintoa tai jotain muuta, vaan meidän täytyy nyt antaa muille lupa tehdä sitä ja kutsua kaikki tekemään ja kertoa siitä yhdessä. Aika usein nämä asiat on vähän tämmöisiä viestinnällisiä haasteita, ja siihen panostamme erityisesti. Kiitoksia Milla, ja jäädään odottaa, minkälaisia projektihakemuksia sieltä tulee. Ehdottomasti. Kiitos.